Niin, täällä käynnistellään Masseo verkossa merkkistä traktoria ja täällähän on nyt tää... Ripeälle terveisiä. Täällä on... Ensin otetaan hehku, tässä on tää liäkkihehku ja se toimii polttoaineella ja pitäisi semmoista ääntä. Mulla on niin huono kuulo, mä kuulen vähän arvioida aina, että mä lasken 15 ja 1. Eikä siellä on ilmeisesti semmonen hehku... Polttoainetta. Hehkutetaan siellä ilmaa. Juu. Ei. Suti.